Yksi. Kaksi. Aja. Ja heti ensimmäisellä saadaan lähtö 10. SM Karavaansan leikeri liikkeelle. Yksi Andorra puolustaa ensin asemia, mutta kimppuun iskee kolmeen. Magical Princess painuu kärkeen karteeseen mentäessä. Laukat numeroille 6, Kaito Laveri ja 9, Consalvo. 3, Magical Princess johtaa, sen taakse ei jää ihmettelemään hetkeksikään. 1, Andorra vaan vaihtaa heti toiselle. 2, Avedi Emeliin tulee johtavan takana, 3 eteenpäin. 11, First Class Lady ja hakee paikan toisesta parista ulkoa. Sisällä 3, 4, Fiorini, avauspuolikas täyttymässä. 3, Magical Princess johtaa ja avauspuolikkaan kellotus 14.5. Ja tämä Kivikova 4-vuotistamma kaksikko ottaa heti yhteen. 3, Magical Princess Pekka Korpi johtaa, mutta niin tiukasti prässää rinnalla 1 Andorra Jarmo Saarela, että Pekka Korpi katsoo parhaaksi, luovuttaa keulapaikan Andorralle ja ottaa paikan johtohevosen takaa. Sitten pari mittaa rakoa, 3. tulee 2, Avadi Emeliin, tämä rinnalla 11, First Class Lady. First Class Lady ja seuraavat toisella, 5, Artful Drop, 8, Willow Bride. Sisällä 4. tulee 4, Fiorini. 4. hevonen toisella on 7. Peanuts, 2 vuoden takainen Sadleikerin voittaja. Ja 1000 metrin kellotus on 14.0. Toinen puolikas mentiin alle 14 ja vauhdin takaa 1 Andorra. Nyt kuitenkin tempo laskee, porukka tiivistyy. 1 Andorra johtaa, takana 3 Magical Princess. Toista rataa eteenpäin johtavan tuntumaan 11 First Class Lady. Tätä seuraa toisessa ulkona tallikaveri 5 Artful Drop. 3. pari 2 Avadi Emeliin, 8 Willow Pride. 4. 4 Fiorini, 7 Peanuts. 5. sisällä 13 Full Picture. 5. ulkona 12 Stone Cape Squela. Sitten 6. sisällä 14 Bossis Lady, 6. ulkona on 16 Anything for You, ja sitten hännillä tulevat 7. parissa 10 Startown Camp sekä 15 Quick Diablo, ja sitten kaukana kulisseissa ajavat hiittiä alussa ratkaisevan pahoin laukanneet 9 Consalvo ja 6 Quiet Lover. 3. ulkoa suuntaa 3., 8 Willow Pride. Vielä on 800 metriä matkaa maaliin. Willow Pridea lähtee seuraamaan 7 Peanuts. Ja 3. letkaan ilmestyy myös 12 Stone Cave Squela. Viime vuoden Salt Laker 3. Ja takasuoralla tempo kiristyy, kun Willow Pride iskee ahnaasti. Numero 1 Andorra kuitenkin johtaa. 2000 mennään 15.5. Andorra on saanut rinnalle numeron 8 Willow Pride, kun lähdetään päätöspuolikkaalle. 3 Magical Princess tulee johtavan takana. Pahoin väsy 11. First Class Lady, 4. on 7 Peanuts, sitten tulevat 2 Avadi Emeliin, 12 Stone Cave Squela, 7. 4 Fioriini. 1 Andorra johtaa, Jarmo Saarela tarkkailee tilannetta, ei tuntuisi olevan hädän päivää. Johtava takana on 3 Magical Princess, toisella on 8 Willow Bride, 3. yrittää uudelleen 7 Peanuts. 1 Andorra johtaa, mutta sitä lähtee vielä uudelleen haastamaan 8 Willow Bride, ja kyllä siellä hätä onkin Andorrella Jarmo Saarelalla, eikä Andorra pystykään vastaamaan, kun ohi rynnistää 8 Willow Bride. Santtu Raitala voittaa tänäkin vuonna Sant Egerin. Päätöspuolikas 13.0. Ja hetken kuluttua saadaan sitten tuomaristolta vielä